Kalan mä teen sillä lailla, että laitoin ekasen voipaperiin, sitten sen jälkeen folioon, vähän parsaa, tomaatteja ja vettä tonne alle. Ja sitten ikään kuin höyrystin sen kypsäksi. Siinä on sienikastike, minkä tuossa aamulla tein valmiiksi. Pidin se tuossa paistinpannussa. Kalaakin on tullut. 4 taimenta tänään. Ostin tämmösen 17 senttisen 40 grammasen Saksasta. Se antoi tämmösen kaunokaisen. Kaikki hyötykäyttöä, siinä on rintaevät ja sitten sitä keskiruotoa. Paistaa sen vähän suolaa pippuriin siihen. Tulee kuule hyvää. Kalassa itse asiassa paras liha on kiinni tuossa selkärangassa. Vähän sama kuin riistassa.